Awesome support! Jee! Täällä on Jori ihan jostain! Purkakaa varusteinne nyt sillä tavalla, että me saadaan noin teltot pystytettyä järkeville paikoille. No niin, Kebu, miltä tuntuu? Teltat saat pystyy. Ilves paina. Tää on kaikkein kivaa, miksi mä en saa kaikkein kivaa? Juoksemista ei oikeesti tapahdu, kun ehkä ihan lopussa ja silloin sillä kentällä makaa 40 tukkoa kyljellä, niin te kompastutte ihan vitun saman tien. Yllättävää kyllä halperdeja ja polejaksia ei ollut kellään mulle kuin venäläisillä tosi paljon. Siis se on ihan vain sitä pystypainia ja miekkoilla pieksimistä, raitoihin ajamista ja vastustajan sen rintaman murtamista. Meillä on 4, 13 tai 12 tappelia Suomesta, 11 Israelista, yli 6 Virosta, 3 Moldovasta, ei 1 Serbiasta 3. Ja joo, tähän meillä oli. Murtomapaikan reunakaverit paikkaa sen, että ne sulkeutuu se rynnäkköporukka tänne taakse. Läskitpujat käy vetämästä niitä turpaan. Tässä otetaan sen aikaa osumaan ja sen jälkeen lähdetään liikkumaan eteenpäin. Ei tule olemaan minkäänlaista käsitystä nyt, ootteko te voittamassa vai häviämässä. Jos te olette yksin, kaksin, jossakin tulla reunassa vähentämässä ylivoimaa vastaan tai samaa määrää vasteen vastaan, seläät sinne vitun listiin kaverista kiinni ja suojatkaa se selkä, ne kaverit eteen, piätte sen siinä, ette mene tonttia, kun tullaan lyömään, ne heitte sitä kaveria siihen eteen ja suojatte kilvellä ja miekalla. Sorry, all fighters who come is Israel, please come to our camp to get unique. Me pidetään omistamme huolta ja meidän supportit pitää meistä huolta. Yksinkertaista ja helppoa. Hakko! Päälle! Hakko! Päälle! Hakko! Päälle! Jotka tappelivat, joka puhuu suomeen jonkun verran. Se sanoi, että olisi halunnut tulla panajaturnaukseen, mutta sillä on 10 vuoden maahantulokielto, kun se on pankilassa. Anatoli, we went to the check-in, and this lady was there speaking English, and then she looked at Anatoli's passport, it was a Russian passport, and she was like... She changed her face. Yeah, like, are you going into Team Finland room? Anatoli, yes. Are you fighting in Team Finland? Yes. Do you speak Finnish? Kyllä. Ihan uskomaton, niin kuin vitun tullivirkailija tuli siitä. Rupes vaan maassaolon edellytyksiä selvittämään.